aikamoinen litania. Sä oot ehtinyt tässä tekemään jos jonkin moista, mutta aloitetaan nyt siitä, että kun sun nimi on kuitenkin Konstantin... Nikolas. Se on tää Kreikan suvun perintö. Miksi sä ylipäätään lähdit sinne ulkomaille? Mikä se grafiikkajuttu oli? No pienestä saakka tehnyt paljon visuaalisia juttuja ja sitten mä ajattelin, että tämähän on niin ihanaa puuhaa, että mitä jos se tekisi ammatiksi. Joku maksaisi mulle tästä, se olisi loistavaa. Kerro joku tarina sieltä Englannista. En mä tiedä mitä, siellä on miljoona ja 1000 tarinaa. Englantilaiset rakastaa kaikki mahdolliset toogabileet ja ties mitä teemoja, mitä voi tässä edes ääneen sanoa. Onko susta semmoista materiaalia, että jos sä jossain kohtaa lähdet politiikkaan, niin sit kaivetaan ne kuvat esiin, niin kuin Antti Lindtmanista nyt? Sitä on, mutta se on onneksi sen verran pikselimäistä mössöä ja hyvin monen muurin takana jossain kovalevyllä, niin en tiedä. Mutta mikä siinä, ihmisillä on historia, ei sitä pahuutta tehnyt mitään. Et siellä vaan pidettiin hauskaa ja samalla ja opinnotkin meni tosi hyvin.